ylös. Niin, kaikki 4. Osaan tehdä kaikki niin. Niin sain. Eiköhän tehdä yhteistyötä ja tehdä 4 Jen! Mikä yllätys? Jen! Mikä muna? Kuka niittuu siellä? Museo on suljettu! Nothing beats a Jet 2 holiday. Teen hälytyksen! Loppuu se nauru! Jakso 45. Zorron paluu. Ilman sitä tulevaisuus vituttaa mua. Vituttaa mua. Mäkin eksyin, kun mä menetin isän. Sun. Mut onneksi mulla oli sisko, joka katsoi mun Ei! Kukaan ei sotke mukaan. Hei! No niin, pakita vielä vähän. Ja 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 vielä. Hei! Ja vielä vähän. Hei! Syvä viitus. Sopiva nimi panopuodille. Ninjakon pelastaminen oli vaikeeta, mutta ei mitään puodinpidon rinnalla. Mistä puheen ollen? Nia? Olen heikko, en koko. No, syvä viisaus alkaa näyttää oikealta teehuoneelta. Vain viisaus puuttuu. Vain yksi juttu puuttuu. Ilon pelastaminen. Ketä oikein narraan? En jaksa odottaa. Ninja, etsikää asikki paikkaa. Sensei, me ollaan aika poikki. Me myymme paikkaa, emme kaakaa. Miten muuten kuvittelette minun maksavan kaikki uudet univormunne, joista uusimmat ovat juuri saapuneet? Miltä ne näyttää? Varmaan sikakliffoja. Nuo eivät näytä olevan ninja-univormuja. Sitä paitsi te olette turvautuneet. Oh, se voi olla asiakas. Shh. Syvä viitus. Mitä saisi olla? Mitä? Kiitos. Kerron hänelle heti. Lloydia tarvitaan. Museoon on murtauduttu. Muistakaa, ei voi. Keskiaine on loppu. Käyn pyytämässä naapurin Pekalta. Sä olit paskassa maailmassa. Miten sä panit sikkaa? Isäsi. Mulla on tilillä ja housuissa 23 senttiä. Sensei! Niin. Yhtäkkiä alkoi tuulla. Ja voi katosi. Käytittekö voita? Joo, me ollaan tosi kamalia. Voi viitu. Jotain on tapahtunut. Tunnen tuon tuulen. Tuo ei ole Lloyd. Lloyd! Mikä sua vaivaa? Väistäkää. Mikä sillä on? Minä voin näyttää! Oh, se voi olla asiakas. Shh. Isokin tilaus. Ei vaan liippo.